tuolla. Kiva pikkukoto. Mennäs mekin katsoa, mitä täältä löytyy. Siinä on pivnitsa, tätä parada. Eli ravintoloita täälläkin. Tässä on tällainen pieni maarikatu. Siinä on pupi. Siinä on kirros. Paikka. Tyypillisiä tuollaisia niinku kreikkalaistyöliset. Tää on tuolta tosta pääkävelykatus Maijuvinalta naapurikatu. Mikä tän nimi on? Mitä? Rusi... Rusitsi, oisko? Ehkä. Sitten... Ennenpä vaikka tästä takaisin tuonne kävelykadulle. Ihan viehättävä pieni baarikatu. Täältä saa myöskin ratpiirejä. Mainostaa, että yli 150 eri olutta. Tää onkin mielenkiintoista, katsotaanpas. Masut. Ei hassumpi lista. Täällä on muuten hauska. Mä asut mainostaa, että tuossa on craft pivossa punnetti. Eli täältä saa ostaa mukaan. Niin, hanaolutta mukaan. Eli tota, saponetti on siis serpiäkseet take away. Eli mielenkiintoista, että hanaolutta voi ottaa mukaan. Mitäs täällä on? Täällä on pop art bar. Sieltä löytyy tuttua porukkaa. Kronenburgia näköjään on sitten ja Ahtovaar. Siellä ei ole niin monta vaihtoehtoa. Tossa oli aika hurja määrä. Tää kato tosta niin. Pop art. Vermiklava. Täällä tuntuu muuten Novi Sadissa on erityisen paljon oluita tarjolla. Vaikka ollaan tässä viinialueella ja noin Sremski Karlovtsihan on tässä ihan vieressä. Afruskakoran viinialuetta tehdä ihan loistavia viinejä täällä, mutta tää niinku tuntuu. Tää Novi Sad tietysti on aika nuorten. Täällä on muuten sukkakauppoja ja Serbiassa on päässyt paljon alusvaateliikkeitä ja kauppoja. Niitä on kaikkialla. Joo, niin siis Novi Sad tietysti on opiskelijakaupunki ja nuoria, että se ehkä vaikuttaa tähän aika paljon sitten tähän ollut skeneenkin, että tätä käsityöläisoluita tulee nimenomaan tältä seudulta, mutta sillä on yllättävää, että käytiin tuossa eilen katsomassa näitä tätä niin kuin paikallista tarjontaa illallisen jälkeen ja katsottiin vähän noita baarien kylttejä siinä, niin täällä on tosi huonosti paikallisia viinejä tarjoilla, että just varsinaista viinipaaria ei olla nähty yhtään. Kyllä täällä varmaan semmonenkin jossain on, mutta ei ihan niin kuin googlaamallakaan, niin ei varsinaisia semmosia
ihan niinku semmosia, jos olisi niinku laaja valikoima. On yksi suosittu ravintola, jossa me ei nyt ehditä tällä reissulla kylläkään käydä. On semmoinen kuin Projekt 72, joka on oikeastaan semmoinen suosituin ravintola tässä kaupungissa, niin niillä on iso viinikellari ja niillä on isot viinivalikoimat ja on suhteellisen arvokaskin, mutta se ei ole niinku taas sitten kuitenkaan ihan sama asia baari, koska sinne mennään nimenomaan syömään. Että Novi Sadissa on hyvin vahvasti kyllä ollut kulttuuri- ja käsityöläisoluet se juttu. Ja nyt ollaan siis taas tässä takaisin tällä kävelykadulla, mutta hieno auringonlasku tulossa. Tässä hauska konsepti. Puperai Drink and Hero Katse. Eli tässä on ollut baari. Ja sitten sen ollut baarin kiskillä on parturi, jonne voi sitten tilata juomat. Mutta monessa muussakin paikassa, myös Serbiassa, on tyypillistä, että käsityöläispanimot hissulaa myös kiinni. Eli täälläkin on craft gin, mistä toivottavasti. Joo, eli täällä on myös gin. Kansainväliset juomatrendit vähintään on ainakin läntisessä maailmassa. Tässä on oikeasti